Oi, pyydän anteeksi, en uskonut, että näkisin sinut täällä. Ihan täällä. Siis juuri täällä siis. Meidän ovellamme. Vihdoinkin. Vihdoinkin? Niin hän sanoi, Aaron. Mirjam. Sanoinhan, että hän palaisi vielä luoksemme. Mirjam, kirjat ikävyksiä. Tiesin, että välität meistä. Mirjam. Teistä? Mitä minä nyt teistä? Koska olethan veljemme. Mitä? Siis... Sinulle ei kerrottu. Siis kerrottu mitä? Mutta sinä tulit. Sinä tiedät. Aloillasi, orja. Teidän korkeutenne. Hän on uupunut päivän töistä. Emme valita, siis se on mukavaa. Mutta hän on sekaisin. Eikä tiedä, kenelle puhuu. Minä tiedän, kenelle puhun. Aaron, tiedän, kuka olet. Etkä ole Egyptin prinssi. Mirjam, mitä sinä sanoit? Yläisyys hän hourii. Tule, Mirjam, saanko puhua kanssasi? Ei, Aaron. Ei, Mooses, usko minua. Mitä jo? Äitisi oli äitini Jokebed. Lopeta. Sinä olet veljemme. Nyt tämä riittää. Sinua rangaistaan. Ei, pyydän. Ylhäisyys. Hän on sairas. Hyvin sairas. Antakaa anteeksi. Tule, Mirjam. Ei, Aaron. Menkäämme. Äitimme laittoi sinut koriin, Mirjam, ja pelasti sinun henkesi. Mitä, Mirjam? Pelasti keneltä? Kerro. Kysy mieheltä, jota kutsut isäksi. Mitä sinä sanot? Jumala tarkoitti sinut johtajaksemme. Riittää jo! Ja sinä olet, Mooses. Olet pelastajamme. Riittää jo! Tulet vielä katumaan tätä. Uinuhan lapsi ei itkeä saa. Laineet sua keinuttakoon. Uinu ja muista näin lauluni tää. Niin unesi taas tulla voi.